Tämä on Big Brother. Kuka sinä olet? No, nyt on nimittäin herralla aika iso aukko yleissivistyksessä, jos et tiedä kuka mä oon. Kuka sinä olet? No, mä oon Keke Roosberg, maailmanmestari F1 82 vuodelta, manageri, paljon tehnyt asioita. Kerro itsestäsi. No, mä oon 61-vuotias mies, hetero. Mä oon pelimies, businessmies, Nikon isä. Miksi haluat taloon? No, mä koen, että mulla olisi tuolla talossa paljon annettavaa nuorisolle, koska nuoriso on nykypäivänä hunsvotisoitumassa, niin mä voisin olla siellä määrätynlaisena auktoriteettina. Mitä annettavaa sinulla on? No, mulla on paljonkin annettavaa. Itse asiassa mä voisin antaa siellä vaikka nuorille naisille vähän itseäni. Suhteesi alkoholiin. Iloinen, avoin ja ottava. Suhteesi seksiin. No, kyllä se on iloinen, avoin ja antava. Mitä pidät vappupimiästä? Ai, juonteen vapusta. No kyllä, KP, eli viimevuotisen kilpailijan Nikon oppien mukaisesti KP. Eli kyllä panisin, mä seurasin muuten näitä Big Brothereita, tässä katselin viime vuoden jaksoja. Mitä pelkäät? No, en mitään. Mä pelkään kyllä hieman kahta asiaa. Mä pelkään Jumalaa ja Toni Viikinkin halmetta. Paheesi. No, paita varmasti on tää tupakan poltto ja sitten jotain muutakin pikkukivaa. Esimerkiksi tää reipperpaanolla pyöriminen mainittakoon. Kerro joku paljastus. Paljastus. Mulla on elämän aikana sattunut niin paljon kuulee, että säkään et tiedä mitä kaikkea mulla on sattunut ja tapahtunut, mutta mä voin kertoa, että tässä mä olin Nikin Laudan kanssa kerran riidoissa, niin mä muuten ennen lähtöä kusin Nikin kypärään. Suhteesi muihin talossa oleviin. No, mä toivon, että talossa tulee hyviä suhteita siis mulla ja näillä naisasukeilla olemaan ja mä uskon, että mä pärjään tuolla talossa ja sitten nämä nuoremmat jannut, niin jätkät siis kyllä mä uskon, että ne nimittäin mua siellä niinku vähän pelkää ja on niinku semmosina mun palvelijoina. Että tää varmaan lähtee siitä. Mitä tekisit voittorahoilla? Mitä mä tekisin voittorahoilla? Sä et kuule, mulla on niin paljon rahaa, että en mä sinne rahan takia lähde tähän kilpailuun mukaan ollenkaan. Eli se lähtee ihan siitä, että mä törsään ne rahat. Totta helvetis, jos mä lähden tonne ja tienaan 50 tonnia, niin mä pistän haisemaan ne rahat ja mä ostan jotain kivaa itselle ja sit mä ryyppään ja sit mä lentelen vaikka lentokoneelta ja olen taksilla loputetta. Sinä et pääse PP-taloon. Olet liian pimiä. Hyvästi.